Tomi Kokko, morjesta. Toivottavasti sulla menee todella hyvin. Täällä Biohacking Centerissä kävin testaamassa vähän Mikon rentoutusprotokollaa ja täytyy sanoa, että toimii, kuten kuvasta saattaa näkyy, vähän tällainen rentoutunut tänne Gen-olo tällä hetkellä menossa, että tuttuu itsellekin olevan aina tosi vaikea chillata ja rentoutua, kun vetää niin paljon duunia ja bisnestä ja treeniä ja näin, mutta tää oli kyllä aivan mahtava. On nyt niin kyllä sellainen olo, että mä en kyllä tiedä, mitä mä tässä sulle puhun, mutta kuitenkin sanon, että olo on erittäin rento, etenkin tuo Floorin tankki, siellä vetää aika hyvä 45 minuuttia siellä makoili siellä tankissa, niin oli aika siisti. Jos musa soi ja sellaisessa pimeydessä, se oli kyllä tosi siisti. Mä en ole ikinä sellaisessa kokenut aiemmin. Että suosittelen, mä tuun todellakin nyt käymään kerran viikossa, kun tää on hyvä balanssi mun kiireiselle, hektiselle elämälle ja bulletproof kahville. Mut hei, pidä oikein hauska päivä, tulkaa tsekkaa Biohacking Centerin relaxation protokollaa täällä ja jatketaan, koska mä en tiedä mitä mä puhun. Mä lähden kahville.